Petteri, se on viimeinen EM-valmistava peli tänään Ukraina vastassa. Viime viikolla pelattiin Koperissa niitä vastaan. Tänään on revanssin paikka vai? No joo, just näin. Koitaan lähteä vähän paremmin peliin ja ottaa voitto tänään kotiyleisö edessä. Et kyllä niin kiva. Näitä kotimaattelut ei ole ikin liikaa ja se on aina kiva pelaa meidän fanien edessä. Ja varmasti ne tuo meille lisää energiaa ja jaksetaan painaa täydet 40 minuuttia. Että koitaan ottaa voitto kotiin tänään. Ja tietenkin varmaan mukava tietää se viimeinen 12, joka lähtee Montpellierin näin tähän viimeiseen peliin. No totta kai, että kyllä varmaan ollut jännitys jätkillä, että ketkä sinne lähtee ja mikä on se lopullinen joukko. Ja nyt sekin on saatu niin kuin järjestykseen ja jätkä tietää ja varmaan vähän ehkä vapauttaa myös sitä pelaamista, että ei tarvitse niin paljon jännittää. Ja hyvä näin, että ei mitään, nyt on vika porukka kasassa ja nyt laitaa tänä illalla Ukraina poika vähän myllytykseen, niin sitten lähdetään hyvällä itsevattomuksella kisoihin. Ja 7000 huutavaa susifania täällä varmaan antaa vähän lisäpotkua aina. No just näin, että niin kuin sanoin, nämä kotimaattelut ei ole ikin liikaa ja se, että pääsee pelaamaan koripalloottelu Suomessa, niin se on aina ekstra plussaa ja koetaan antaa faneille vähän vastinetta, että kaikki, jotka on vaivautunut paikalle, niin koetaan ottaa voitto tänään ja pelaa hyvää korista.